No nyt kun tässä ollaan vähän tälleen neljän seinän sisällä, niin hyvä puoli siinä on se, että nyt on aikaa tehdä musaa. Ja Korg, joka on syntikoiden ja elektronisen musiikin laitteiden valmistaja, niin on julkaissut nyt tällaisen e-kausilaattor musantekosoftan, jolla pystyy tällaista DJ-tyyppistä musaa tekemään. Se on aika hauska. Ja mulla on se ladattuna tähän pädiin, mä avaan sen tosta ja se on tämän näköinen. Ja tätä siis soitetaan sillä tavalla, että sormea liikutetaan tässä näytöllä ja sitten se soundi muuttuu sen mukaan. Ja täällä on aina 5 eri soundia voi olla yhtä aikaa, joita edustaa nämä eriväriset pallot tässä. Et palloa painamalla valitaan joku soundi ja sitten tästä sormella soitetaan. Ja se yleensä ne menee aina sillä, että matalammat äänet on täällä puolella ja korkeat äänet on täällä. Ja sitten kun mennään ylöspäin, niin se muuttaa sitä soundia. Niin kuin tässä se muuttaa tätä filteriä tolleen. Täällä on tosiaan nyt ladattuna 5 eri soundia. Niitä on vaikka kuin paljon näitä soundeja, mutta tässä on aina 5 kerrallaan. Tuolla on tällainen rumpubreikkisoundi. Ne toimii vähän eri tavalla nämä rummut, eli niissä aina tulee sellainen luuppi, joka pysyy koko ajan taimissa, kun pitää sormea, ja se muuttuu sen mukaan, miten sormea liikuttaa. Tolleen. Ja jos painaa nyt tuosta play-nappulasta, niin se lähtee soittaa sellaista tehtaalla laitettua demobiittiä. Ja sitä vähän näkee, että millaista tällä voi tehdä. Eli tää kaikki soundi on, tulee vaan näistä 5 soittimesta, mitkä on soitettu tähän kausilaattoriin. Ja näitä eri tehtaan biittejä on vaikka kuin paljon täällä. Aika sille elektronisen musiikin genreistä erilaisista, että on vähän tuollaista tanssimusaa, sitten tuollaista easimpää, sitten jotain hip-hop biittejä löytyy täältä kans. Tollasta. Mulla oli tuossa äsken tällainen Chill Out 1, mikä voitaisiin ottaa nyt tähän tätä demoa varten. Ja noista saa vähän hyvin osviittaa siitä, että millaista kaikkea tällä voi tehdä tällä laitteella. Mutta sitten kun lähtee tekemään omaa musaa, niin mä tykkään aloittaa ihan puhtaalta pöydältä. Eli sitten tuolla on tällainen vähän auringon näköinen ikoni, niin kun siitä painaa, niin täällä on tällainen kuin Clear All, joka tyhjentää tämän loopin silleen, että nyt kun painaa tosta, niin sieltä ei kuulu mitään. Ja tästä on mun mielestä vähän kivempi lähteä tekemään biisiä. Eli tässä on tosiaan nämä 5 eri palloa, niin niistä voi vaihtaa soittimia, mitä on käytössä tässä biitissä. Ja tässä, missä lukee breaks, niin tästä voi vaihtaa sitä soundia. Eli tosta kun painaa, niin täällä on vaikka kuinka paljon rumpuja on, sitten on erilaisia. Tässä on tällaisia sointuääniä ja bassoja ja vaikka mitä. Ja nyt kun meillä on toi rummut valittuna, rummuista on yleensä hyvä lähteä liikkeelle, kun alkaa tekemään biittiä, koska sitten se kaikki pysyy niin kuin rytmissä, kun ne rummut on siellä alla. Niin jos me halutaan tästä nyt lähteä vaikka tekemään meidän uutta biittiä, niin painetaan tuota rec-nappulaa. Ja sitten kun laitetaan sormi tohon, niin se alkaa nauhoittamaan. Ja nyt se on nauhoitettu, mitä mä äsken tuohon tein, ja nyt se luuppaa siellä taustalla. Painetaan tuo rekki pois nyt täältä. Ja nyt voidaan vaihtaa seuraava soitin. Tuolla taisi olla basso, niin voidaan soittaa vaikka se seuraavaksi. Joo, mennään tällä, eli painetaan rekki päälle, ja seuraava ääni tosta. Ja
tälleen tällä tehdään näitä biittejä kaikessa lyhykäisyydessään. Thank you.